No niin, tässä ruoka-automaatti on käytössä. Eli astuu tuohon levylle, niin kansi nousee ylös ja ruoka tulee esille. Eipä tässä tän enempää. Hyvin toimii ja tietysti piti opettaa tuohon liikkeeseen. Piti ensin pitää sitä auki siinä ja sitten pikkuhiljaa antaa liikettä lisää ja niin poispäin. Ja nyt se on täysin toiminnassa. Silleen pikkuhiljaa joka puoli viikkoa tai kerran viikossa vähän muuttaa sitä asetelmaa, niin ne ei huomaa eroa siinä. Tottuvat siihen. Okei, eikä tässä mitään. 12 viikkoa tai 3 kuukautta taitavat olla vanhoja nyt. Myöhemmin lisää, hei.